Tervehdys ja tervetuloa Riekkiksen ajatuksien pariin. Ei siitä ole kauaakaan, kun mä tein videon poliisista, joka oli Ylen aamu-tv:ssä höpisemässä siitä, kuinka hienosti Ruotsissa mellastavat autopalot pystytään Suomessa estämään, kun tehdään kaikki toisin. No, kannattaa käydä kattoon sekin video, mutta nyt kuten tänään on huomattu, Espoossa on nyt palannut autoja. Vielä ei toki tiedetä, mistä se autojen palaminen johtuu. Todennäköisesti se johtuu aivan samasta syystä kuin siellä Ruotsissakin. Eli maahanmuuttajataustaiset jengit on alkanut pikkuhiljaa nottaa jalansijaa myös Suomessa. Vielä ne ei ole virallisesti jengejä, mutta kohta ne on. Tässä käy ihan niin kuin kaikkialla muuallakin Länsi-Euroopassa meille suomalaisillekin. Ensin tulee iloisia lapsukaisia. Huomataan, ettei ne ole lapsukaisia. Mitä me tehdään? Ei mitään. Ei reagoida millään tavalla tämmöiseen pikkujuttuun. Seuraavaksi rupeaa tulee lisää ahdisteluja, kulttuurillisia kohtaamisia, poltellaan naisia, heitellään parvekkeelta, muuta kunniakulttuuriin liittyvää kivaa pikkuongelmaa. Sitten on näitä ympärileikkauksia. Tyttöjä käytetään omissa alkuperäisissä kotimaissaan ympärileikattavana, kun Suomessa se ei onnistukaan. Ja sitten ruvetaan raiskaamaan seksuaalisia ahdisteluja, kantaväestön nuoria ja maahanmuuttajien nuorien välisiä yhteenottoja, tappeluita, muunlaista jengirikollisuutta. Sitten rupeaa ne autot palaan, kun näitä sankareita rupeaa tympiä. Ja käy niin kuin Ruotsissa nyt on käynyt. Autoja palaa harva se viikonloppu, ketään ei enää edes kiinnosta. Me nyt Suomessa paloa autoja, Espoossa vähän enemmän. Tästä se lähtee pikkuhiljaa. Muutama vuosi mennään tällain eteenpäin, niin sitten ei ketään enää Suomessakaan kiinnosta. Se on vaan semmoista, että autoon ei vaan voi jättää mitään tavaraa, koska auto voi joka tapauksessa palaa yön aikana. Kaikissa kaupungeissa niiden lähiöissä. Tätäkö te suomalaiset ihan oikeasti kotionne haluatte? Tällaisenkö Suomen te haluatte? Ettekö te nyt Juman kautta ymmärrä, että se politiikka, että tänne tuodaan kaiken maailman ihmisiä ympäri maailmaa, ja käytännössä vaan Lähi-idästä ja Afrikasta asuun teidän rahoilla. Teidän omilla rahoilla asuun tänne. Te maksatte kaiken, elämisen, aivan kaiken. Mitään ei haluta ottaa niiltä itseltään. Ja lopputulos on se, että tässä on se kiitos. Autot palaa, naiset raiskataan, ihmisiä pahoinpidellään, huumeet lisääntyy. Enkä mä nyt väitä, etteikö Suomessa olisi näitä asioita voitaisiin tehdä muutenkin. Mutta kannattaako niitä Juman kautta raudata tänne lisää niitä ongelmia? Hoidetaan oma maa kuntoon, hoidetaan suomalaisten asiat kuntoon. Suomi on kuitenkin suomalaisten edunvalvontakoneisto, jonka ainoa tehtävä pitäisi olla huolehtia suomalaisista, ei kenestäkään muusta. Tämmöinen avautuminen multa tuli tähän iltaa. Toivottavasti edes joku ihminen tuntee pienen piston sydämessään, että nyt kannattaisi harkita oikeasti sitä, että äänestääkö vihreitä, vasemmistoliittoa, SDP:tä, kokoomusta, keskustaa, kristillisiä vai perussuomalaisia. Koska perussuomalaiset on edelleen ainoa puolue, joka on suomalaisten asialla. Se on moro. The mission is over, Commander. Let's get out of these wet things.